Okei siis, mä tein taas tämmöisen äänestyksen, että minkä videon te haluatte nähdä seuraavaksi. Ja te ilmeisesti tykkäätte näistä synkät teoriat videoista, koska se voitti ihan ylivoimaisesti. Ja ihan hyvä, koska mä tykkään tehdä niitä. Ja mulla ei ole oikein mitään tapaa lopettaa tää intro, joten... Autot-elokuva on elokuva, autoista. Ja niiden maailmasta, jossa ei ole ihmisiä, pelkästään puhuvia autoja ja muita kulkuneuvoja. Mutta jos ihmisiä ei ole, niin miksi näillä autoilla on ikkunat ja ovet ja ovenkahvat ja sivupeilit? No tämän teorian mukaan ihmiset alkoi elää näissä autoissa. Ne käyttää niitä jonain kuorina. Joku teki tästä myös piirroksen, että miltä nämä autot näyttäisi sisältä, ja se on vähän häiritsevä. Tää teoria tukee kans sitä, että kun siellä on lapsiautoja, että sit kun ihminen syntyy, niin ne vaan kytkee sen lapsen siihen autoon, ja kun se lapsi kasvaa, niin ne vaihtaa sen lapsen isompaan autoon. Mutta tässä teoriassa on kans monta aukkoa, esim. Kun näiden dinosaurukset näyttää myös autoilta, ja sit kans pistikö ne myös kaikki lehmät traktoreihin ja ötökät lentäviin pikku Volkswagen kupliin. Mä muistan kun jotain pari vuotta sitten tein TikTokin tästä, että jos sä mietit autot-leffojen logiikkaa vähän liikaa, niin sun päähän alkaa sattua. Esim. Jos sulla on joskus vähän turha olo, niin muista, että autot maailmassa, jossa melkein jokainen on auto, niin niillä on busseja ja takseja. Tässä teoriassa on enemmän järkeä kuin tuossa edellisessä, mutta tietysti kun Vallessa ihmiskunta on tuhonnut koko maapallon ja ne pakeni avaruuteen ja jätti nämä pikkurobotit siivoamaan koko paskan, mutta vaikka ne oli siellä avaruudessa jotain 700 vuotta, niin ei se siltikään toiminut. Mut entä jos se olisi toiminutkin? Koska jos ne jätti näitä valleja miljoonittain siivoamaan, niin luulisi, että 700 vuodessa se olisi ihan hyvin toiminut. Mut kaikki hajos paitsi yksi, joka tykkää hamstraata kaikkea roinaa. No tämän teorian mukaan Valle oli se, joka tuhosi nämä kaikki muut. Koska ne yritti ottaa Vallen kamoja, just silleen niin kuin se leffan lopussa Valle korjattiin ja rebootattiin uudelleen, niin se alkoi käyttäytyä sen ohjelmoinnin mukaan, eli siivoamaan roskaa. Nemon alussa me nähdään sen isä Marlin ja Nemon äiti ja heidän iso perhe, joka on juuri kuoriutumassa, mutta sit iso fisu tuli ja tappoi sen vaimon ja suurimman osan lapsista lol, joten Marlin jäi yksin Nemon kanssa. Mut entä jos Marlin jäi ihan kokonaan yksin? Koska tää teorian mukaan Nemo olisi vaan Marlinin kuvitelmaa, että hän pystyisi jotenkin selviämään tosta traumasta. Ja kun leffa alussa, Marlin ei halunnut Nemon menemään minnekään, koska se pelkäsi, että se menettää Nemon. Mutta leffa lopussa Marlin antaa Nemolle vähän semmoista omaa vapautta, joka voi viittaa siihen, että se päästää irti siitä kuvitelmasta. Ja sana Nemo on latinaa, joka tarkoittaa ei kukaan. Monsterit Oy:ssä kaikki monsterit luulee, että lapset on vaarallisia ja erittäin myrkyllisiä. Että yhdessä kohtaa joku jäbä, Jorisen nimi taisi olla, niin sillä jäi sukkasen selkää kiinni ja kaikki käyttäytyi ihan kuin se olisi jotain radioaktiivista. Mut miksi? Mä en oo ihan varma, että selitettiinkö se niissä elokuvissa, että kuin ne luulee, että lapset on vaarallisia. Mutta teorian mukaan, kun Monsterit Oyn ovet on niinku tie ihmisten ulottuvuuteen, niin ne pystyy myös kulkea ajassa. Eli jossain vaiheessa monsterit meni ihmisten luo, niin ne meni keskiajalle. Silloin kun rutto oli paha Euroopassa, ja monsterit sai ruton ihmislapsesta. Eli tämän takia ne luulee, että ne lapset on yhä myrkyllisiä. Tää on aika samanlainen kuin se Nemo-teoria, mutta kaikki varmaan tietää tarinan upissa, että on tää poika, joka tapaa tytön ja molemmat tykkää seikkailusta ja samasta kuuluisesta seikkailijassa ja sinne kasvaa yhdessä ja menee naimisiin ja suunnittelee matkaa jonnekin putouksille Etelä-Amerikassa. Ne ehtii vanheta ja se vaimo kuolee, joten tää mies päättää mennä sinne itse ilmapallojen kaa ja niitten talon kaa. Mut joku partiopoika vahingossa tuli mukaan ja sinne löytää joku harvinaisen linnun ja se kuuluisa seikkailijan. Mutta se seikkailija haluaa napata sen linnun, että se voi todistaa muille, että se on oikea.
No, tämän teorian mukaan, yritän laskea kuinka monen kertaa on jo sanonut ton, taas. Mut siis, sen mukaan nämä äijät, jonka nimi mä en osaa lausua, Carl, hitto mä ihan kuulostan Rikiltä Walking Deadistä. Mut sen mukaan molemmat on jo kuolleita, ja tää poika olisi, mä sanon vaan Fredriksen, koska se on vähän helpompaa, niin se olisi sen hänen suojelusenkeli, joka johdatti sen tähän tilaan, missä päätetään, että meneekö taivaaseen vai ei. Sen partiopojan hän tarvitsee vanhusten auttamismerkin viittaa just siihen, että se haluaa auttaa Fredriksenin tuon puoleiseen. Ja siksi se seikkailijakin on ollut siellä jo monta vuotta, ja koska se ryhtyi väkivaltaiseksi, se kuoli tippumalla maahan, joka on vertauskuva alas meno helvettiin. Toinen Monsterit Oy-teoria, ja tää on oikeesti tosi synkkä, ja sen takia mä jätin tän viimeiseksi. Eli, jos sä et tiedä mikä Tukholma-syndrooma on, niin vuonna 1973 Tukholmassa tapahtui pankkiryöstö, joka kesti 6 päivää, ja sen loputtua panttivankit oli sympaattisia niitä ryöstäjiä kohtaan ja puolusti niitä. Eli tämän teorian mukaan Monsterit Oy:tä ei edes ole, vaan Tare ja Masi on ihmisiä, jotka kidnappas Boon. Ja kuulemma, jos lapsena tapahtuu jotain traumaattista, niin meidän aivot suojelee meitä niiltä muistoilta joko pyyhkimällä sen kokonaan, tai muuttamalla tiettyjä yksityiskohtia, tai muokkaamalla sitä ihan kokonaan sitä muistoa. Ja siksi Boo muistaa sen kidnappaajat harmittomina monstereina, eikä oikeina hirviöinä. Et esim. Ihmistare piti sinistä paitaa, jossa oli liiloja pilkkuja, ja ihmismasi oli lyhyt, yksisilmäinen mies, joka piti vihreää. Ja se syy, miksi Boo pitää Taresta niin paljon, koska hänelle tuli Tukholma-syndrooma. Mut siis tää oli tässä, mulla ei oikein oo mitään outroa, paitsi että jos joku tätä vielä kattoo, niin sori, että tässä kesti, mä oon ollut taas kiireinen, niin en oikein ehtinyt tehdä tätä. Mut parempi myöhään kuin ei milloinkaan, vai mitä? Ja teestaan semmosen arvonnan, minkä videon teen seuraavaksi, eli menkää äänestää suosikkianne. Mutta kiitos kun katsoit, muista tykätä ja tilata ja klikata kelloa, ette missaa seuraavaa videoa. Moro!